lapinkultalasi. Otat lapsesta kuva lapinkultalasi kädessä. Tuolla pienellä. En mä saatellut. Ihan ketsuppia naamassa. Onko ketsuppia naamassa? No vähän vaan. Pyyhkästäänkö vähän? Voi hyvänen aika, kun oli hyviä. Taitaa video kuvata. Moi. Oi kiitos. Kylläpäs olikin hyvä. Minkälaisen salaatin mä huomenna tehdään? Mä tiedän. Eikö tämmönen oo siinä? Tää on ihan hyvä. Mun mielestä Ne, on just hyvä. eikö se ois tomi? Mä luulen, että tää ois tosi hyvä. No. Älä utelia! Taas itse. Älä utelia! Taas itse. Tiedätkö mitä? No. Syödäänkö itse puhuttiin vielä yksi viikko? Mä en enää pysty. Syödäänkö Tomin kanssa?